Oon lähdössä Kajaaniin. Nyt on vähän pahat tilanteet, koska Upi oli silleen ihan positiivisesti mukana, että kuvataan video silleen joskus vielä keskiviikkona, mutta nyt se on sanonut pari päivää, että on liian paha krapula, että ei pysty kuvaamaan video, niin saattaa saata mennä Kajaaniin turhaa. Ei voi sanoa noin monta kerrosanaa videon alussa. Harmittaa mennä 7 tuntia Kajaaniin, jos Upi trollaa meitsi. Jos Upi trollaa, mut ei helvetti 7 tuntia. Jos Upi servaa, mut oikeesti tulee harmittaa. Mennä ihan perseeseen kaupasta täältä ihanalta Pirkanmaalta. No niin, tilanne on se, että tosiaan meitsi tuli tänne vittu Kajaaniin. Upi servas meidät, Upi ei enää vastaa. Toi vähän paha, kun Upi pisti silleen, että olisi pitänyt tulla jonkun niinku päivän varoitusajalla, mutta kun Kajaani on absoluuttisessa perseessä, niin mä tarviin ainakin joku 3 päivää varoitusaikaa. Niin nyt sitten, kun 3 päivää oli kulunut, niin Upi oli ollut ei-kännissä ja nyt silloin jäätävä krapula ja nyt se ei vastaa enää. No niin, nyt Upi vastasi, sieltä tuli melkein deliriumis. Tosiaan ollaan täällä Kajaanissa. Voitte kuulla täällä luontoääniä, kuten koira ja homohiihtosiippa. Nyt maistetaan, onko täällä hyviä jääpaloja. Tää on ihan... Tässä on vetinen maku, koostumus. Ihan jees. Kyllä mä söisin jääpuikkoja Kajaanissa. No niin, nyt me ollaan itse asiassa kuultu suuria uutisia. Upi sanoi, että se tulee Prismalle moikkaa meitä. Eli ei välttämättä ollutkaan turha reissu, joten let's fucking go, lähdetään sinne Prismalle nyt menee. No niin, Upin pitäisi olla täällä jossain penkeillä. Me mennään etsimään Upi. Mitä helvettiä? Se on oikeesti olemassa. Ei saatana, ette kate mitä videota tee. Upi oli pitkän ryyppuputken jälkeen sitä mieltä, että ei kuvattaisi enää videota, mutta lämpeni lopulta rahaa tarjoamalla tähän laatuviihteen tuotantoon. Upi, mulla olisi ole lahja. Kiitos, onko se tarra? Juu, se on tarra. Tämä on Jonnet liimasi mun oven paltamossa tällaisen, niin mä otin sen siitä irti ja liimasin tuohon. Ja sitten toi tuli minikasvihuoneen mukana jostakin syystä tollanen törrö, vaikka mä oon siljaa kasvaton. Totta, toi on muuten outoa, siellä on vaan appelsiinipuut kasvamassa. Siellä on muuten sitruunapuu kasvamassa. Onko? Vittu, näytä mulle sitruunapuu. Mikä näistä on sitruuna? Onko se tää? Tämä. Tää on sitruuna. Ihan vitun siistiä. Melko monen puu. Saako niitä Upin silejä maistella? Joku käski, että pitäisi jotain Upin siliä maistaa. No täällä ei ole muuta kuin näitä raakoja aivan tässä. Totta. Eikö siis raakoja lemonruppia? No ei niitä sitten. Mä voin maistaa. Mutta ne ei varmaan yhtä maistu miltä kuin on raakoja. Se voi olla. Voita ottaa sieltä yksi raakoja. Tässä tulee Jusun maku. Elä repääse sitä. Mä pyöräytän. Noin. Jusu maistaa chiliä. Upin no ei se, ei ole tuliinen, koska se on raaka. Ei se tuliinen varmana ole. Ei oo. Tää maistuu tomaatille. Vähän kyllä on tulinen. Pitäisikö viedä linnuille? No, tiedätkö, linnuissa on sellainen, että ne on immuuneja sille kapsainille. Niin on, tulisuulelle, jep. Sen takia, siis linnuthan niitä levittää siellä, missä niitä luonnossa on. Jep, linnut tykkää ihan vitusti. Eikö tulisuutta? On se vähän, en mä halua sitä enempää syödä. En, se on aika tulista oikeesti. Oikeasti tulinen tuo? No on se vähän vaan. Kyllä mä voisin sen oikeesti syödä. Maista. No vai? Syö. Joo, Upi, maista sitä. No. Syö loput. Toisesta päästä. Eikö sä indirektkin siellä ottaa? Voit ottaa. Hyi vittu. Oliko pahaa makuun? Et se rupes tosta keskeltä. Hyi saatana. On tässä. Se ei ollut siinä ekas palas, se huijas mua. On aika tulinen. On kyllä vittu. Melkein noita raakoja. Meitissä on sitten, se menee keltaiseksi kypsenä, se on sitten 10 kertaa tulisempi. Hyi saatana. Siellä on tarra. Käykää veetit ostamassa tarroja, niin saan Kajaanin reissun kustannukset takaisin. Koodilla Jusu saat alennusta 16% yli 5 tarran tilauksista osoitteessa jusunbalsit.com. Jusu pääseekö mestuille? Jep. No nehan, ei varmaan pääse mestuille, kun ne tän jälkeen vissiin lähtee. Jep, valitettavasti. Pitää Jusu sitten takaisin Tampereelle. Jep, mun lähtee 15.45. Bussi Tampereelle. Eikö niin, niitä biisejä ei voinut soittaa, voi perkele. Jep, se on ikävä.
Niitä kyllä voi soittaa, mutta sitten lähteepi mainokset. Minua ei koskaan mitkään mainokset kiinnostanut. Jep. Se olisi kyllä pitänyt kiinnostaa mainokset. Ei mua kiinnostanut silleen. Koska mä tein niitä striimejä lähinnä sen takia, että mä sain juomaseuraa. Aivan. Chatista. Ja koska mulla on aina ollut ne kanavat sellaisia, että mä tiedän, että kohta tulee bännit. Koska väistämättä kännistriimissä näkyy jotakin kiellettyä. Siis senkö takia niitä rappioliveja pidetään, että on niinku seuraa, ei, kenen kanssa ryypätä. Pitäisikö meidän katsoa teurasjäten video? Mikä on teurasjäten video? Ei kun mennäkö veriksi jo, jos katsotaan teurasjäten videota. No en mä tiedä, se on se. Chattiukot, mikä on teurasjäten video? Ei kun toi vitun kaljamaha puhu näistä vitun, että sä laitat sille teurasjäten videoit, kun sillä on lehmiä. Onko pelottavaa, kun tuon teurasjäte, että siis niitä eläinten osia, jotka ei sovellu ihmisravinnoksi. On. Tuhoton työmaa saa siivottua nuo. Ei kai siinä sitten. Kato, kohta tulee narry lotiina, kuuntele, kuunnelkaa. Tuo on melkein nestemäistä, mutta ei ihan. Mitä helvettiä? Kohta tulee lotiina. Tuo on sellaista mädäntyvää eläinten osaa, mikä on teurastamolta kuljetettu, jos se kaatu tielle. Mitä vittua? Miksi sä haluut näyttää spesifisti tämän, mikä tässä sua kiehtoo? En osaa sanoa. Se vaan on. Se on varmaan koska mä oon Edgy-äijä ja mä silleen koitan esittää kovaa ja mä... En mä tiedä, saatana. No mitä katukot sanoo? Jep, mitä chattiukot sanoo? Katotaas, mitä chattiukot sanoo? Onko kona? No niin, nyt chattiukko, teidän pitää kertoa, onko kona vai eikö oo kona? No kyllä se on kona, kun sitä on rekaalla kuljetettu. On kona, on kona. Tommatti. En lissä mitta Jonne ja takaisin Discordissa, kun mä en tunne niitä. Sä kuulemma poistat ton aina. Toi oli se, millä sä lähetät niitä teurasjäten videoita. No kun mä aina kännissä hyväksyn kaikki Discord-kavereiksi. Sitten mä krapulassa poistan ne kaikki, joita mä en tunne. Mulla on täällä nyt tiettyjä kavereita. Näytä sitä hiirtä. Joo, se on Logitech LX3 Optical Mouse. Jumalauta. Tolla pelataan vittu. Tolla osuu päähän. Tämähän oli myynnissä netissä yli 100. Siellä on kato nyt niitä naamoja, kun sä pyysit. Ja mandariineja. Nyt on paljon punaisia. Hyvät chattiukot, hienosti. Tai voi oho, jo, kalkis laitto 20. Nonni. Sillä on tomaattikin. Jep, on jo melkein kopparahat siinä. Valitettavasti, koska Upi vähän trollas, niin meitsi ei kerennyt oleen Upilla kauaa, koska mun piti palata Tampereelle. Kattokaa mitä vittua, täällä oli vittu Lassi Kuulma, mitä helvettiä. Kuvasit sä mua kameraa? Mä kuvasin sua puhelimella. Mitä vittu? Ja toi vittu äijä ilmesty taas. Ai vittu, tuntuu hyvältä olla kotona, mutta tiedättekö te mikä on vittu maailman paras juttu ikinä? Se kun Lassi Kuulman tulee istuun teidän vuoreen vittu 4 tunniksi puhuu jotain Lassi Kuulman juttuja, se katto vittu luuttupornoa äänet päällä. Toi on aika vitun paha. Upi oli oikeesti ihan asiallinen äijä, varsinkin silloin kun se ei ollut vielä hirveän kännissä. Oli suuri kunnia nähdä Paltamon lahja maailmalle. Kiitos tosiaan Upille, kun otit mut kuvaamaan videota, ja me tavataan seuraavassa videossa. Kiitos seuraaville henkilöille Upi-videon rahoittamisesta. Kiitos Loska-Ari. Suuret kiitokset What's Your Back Week? Tää on tosi iso donate. Kiitos taas kanavan päärahoittajalle. Jos mun täytyy veikata, niin jos Vekara on samassa paikassa kuin viimeksi, kun mä siitä kuulin, niin se on työtön ja ryyppää yksin yksiössä. Äijä oikeesti saapu paikan päälle vaan fleksaamaan.